Mutta siis, kyllä niinku ehdottomasti jos puhutaan tämän pelisarjan vahvuuksista, niin... Niin tota... taistelu ei mun mielestä kuulu siihen. Siis taistelussa ei ole mitään vikaa missään näissä peleissä. Ei missään nimessä. Miksi mä hoen ei missään nimessä. Mut siis niinku... Eihän tää nyt niinku gameplayn takia oo niin loistava pelisarja mitä se on. Että tää tavallaan niinku... Tää tukee tätä muuta peliä. Tää ei missään vaiheessa häiritsevä. Tai se ei estä sitä pelinautintoa. Mut ei se tavallaan ihan super paljon tuokkaan sitten lisää. Katsotaan mitä täällä on. No response. MSV Korsika, joo. Make some parts they picked up contained the recalled opus. Joo, eli ollaanko me tavallaan menty vähän niinku taakkepäin, että täältä on kaikki lähtee, ja sitten meni sinne tota Charahee Stationille, ja sitten sieltä ne meni sinne, mistä me tavallaan ekan kerran poimittiin. Ja olisiko tää itse asiassa, onko tää niin, jos mä tuun ekan kerran tänne, löytyykö tää, että voiko tää tavallaan NS tehdä oikeassakin järjestyksessä? Hmm. Ihan niinku tällainen mielenkiintoinen. Saa pistää kommenttia, jos tietää. Pystyykö tää tekemään periaatteessa missä järjestyksessä tahansa? Joo. Tuli vaan itseasiassa niinku yhtäkkiä mieleen tossa. Sin tänne. Eipä kai oikeastaan muualle päästä. En tiedä. The Asari. Okei, täällä joku Asari ruvennu riehuu vai? Okei. No niin. They seen us. Te ootte tollasia. Teistä nyt ei oo. Sanotaanko, että jos näitä on pelkästään, niin se on niinku ehkä helpoin ikinä. Mut silloin kun niillä on noita lokimekkejä kavereita, niin sitähän se on hankalempi, koska ei pysty vaan tuolla out in the... Ai. Out in the open. Rupetaan riehumaan. Excuse me. No excuse mua vaan itelles. Jaa. Ervet ahnehtii ihan liikaa. Odotetaan, että meidän sankarit nousee sieltä. Me ollaan sankareita kaikki. Oikein. Ai, nyt muuten. Eikö se ei vielä ammu ainakaan mua? No nyt se ampuu mua. Kun oikein silmiin katsotaan. Me ollaan... Sankareita elämän nyt muuten kuolla. Pääsinkö tähän suojaan? No en kyllä pääse. Saisinko mä ne siildit nyt vaikka takas? Voisi ihan niinku nois. Tää nyt on vähän tällaista... Suoraan sattua vähän tällaista epämääräistä pelaamista, kuten näette. Okei, tää on oikeastaan sellasii niinku... Nyt vähän niinku jumittaa tuolle. Täällä on näitä suojii oikein missä kovereita. Noin, sanotaanko saveä? Ei sano saveä. Haluaisin mielelläni savein. No juu! Terve vaan, työni tehköön muun. Tämä on laulu pelikertaa. Voitko kuolla siihen tai räjähtää mitä teetkään? Pikkasen pääs yllättämään. Yllättikö iso kännykkälasku? Tuleeko se nyt lisää vielä? Tuleehan siinä! Ollaan ehkä vähän turhan lähellä, nyt vois taas käyttää sitä meneen, mutta en käytä, koska... Tietysti siinä mielessä, koska tää nyt on meidän ykkösase ollut pitkään, tää Revenantti. Niin tota, koska tää on nimenomaan läheltä niin tehokas. Niin tietyllä tavalla mä en tiedä, kantsiko noissa... Menetkö siihen vai? Ne en tiedä tavallaan, että kantsiko noissa tilanteissa ei edes välttämättä käyttää... Wow, teitä mutta tulee aika paljon. Käyttää sitä meleitä, koska tää tekee niin hyvää lämää tästä läheltä, että kannattaa sitten kumminkin keskittyä siihen ampumiseen. Kuinka paljon teitä nyt oikeesti on täällä? No tietysti jos tää nyt on kaiken paha alku ja juuri, niin siinä mielessä ymmärtää. On varmaan niinku loppu. Täältä vaan tulee ja tulee. Näin kai siinä sitten. Haluaisin vaan sen savingin ehkä jossain vaiheessa. Sekin olisi ihan kiva. Olisi ihan kiva. Mä toivon, että tää nyt ei oo sellainen, että niitä vaan tulee ja tulee, koska mä nyt oon jumittanut aika pitkään tässä.
Jostain niitä kyllä tippuu. Tiputtaako noin? Mä en tiedä. Enpä mä et kyllä tonne vaan voi niinku ruveta syöksymään, koska mut niinku... Peppuraiskata. Niitä! Siis mitä helvettiä? Onko tää nyt ihan niinku... real deal? Etkö mulla oikeesti rupee tulee sellainen fiis, että mun pitäis tehdä tässä niinku jotain muuta kuin seistä ja ampua? Koska siis... Siis niitä vaan tulee ja tulee. Mä en oikeesti ottaa vähän niinku takapakkiin. Meppä. Tehkää tilaa, naiset. Tää on kyllä suoraan sanottuna. Eihän näitä oikeesti näin paljon voi tulla vaan. Päättymättömänä veivinä. Mitä tää sanoo? Mun objektiivi on jossain tuolta. Kun mä en pääse etenemään, koska niitä vaan tulee tuolta suunnasta, mihin vähän varmaan niinku pitäis mennä. Saanko me nyt save? Mistä niitä tulee? Mitä helvettiä nyt niinku oikeesti? Eihän tää nyt... Siis joko tää bugaa... Tai sit mä en ymmärrä jotain. Mä juoksen. Mä en tiedä pitäisikö mun juosta, mutta mä juoksen. Täällähän teitä. Nyt mä oikeesti... En tiedä, olisiko pitää tehdä näin, mutta mä niinku oikein, tässä ei oo niinku enää mitään järkeä. Mitäkö mä ois tulla tähän? Huhhuh. Se oli aika mystinen. En tiedä kyllä. Saa pistää kommenttia, että kuuluko toi mennyt tälleen. Oliko toi ihan normaalia käytöstä? Mut siis sehän näis just on ongelma, mitä mä oon monta kertaa sanonut, kun et sä et pelaajana voi, jos peli ei kerro, niin ehtähän sä voit tietää, että onks tää nyt semmonen skene, että sun pitää tappaa nää, vai onks tää sellainen skene, että sun pitää juosta ohi, tai tehdä jotain muuta. Et siis sehän niinku, sehän se tavallaan, kun et sä voi tietää, jos peli ei kerro. No, ilmeisesti tässä nyt nimenomaan piti tehdä näin, mutta... Kyllä kesti tajuta. Okei, nyt ne vissiin niinku lamaantuu. Täällä on bileet kaikki sileeks. Ah, okei, ne räjähtää. Joo, ja se pari lähtee menemään. Okei, enää se kuuluu tehdä. Hyvä, että tajusin oikeesti, että ei tää nyt oo ihan normaalia enää. Deactivated all infected mechs, kyllä. Eli se oli tavallaan ton sen pienen juoni kuvio setin tota päätös. Ihan kiva, joo. Mutta siitä sä pistäkö tosiaan kommenttia tulemaan, että niinku miten on, että pystyykö ton tekemään eri järjestyksessä noi tehtävät. Tosta me itseasiassa varmaan saatiin jotain viestiä, vois luulla. Amazing find, mihin tää liittyy. Okei, tää ei ois tohon, ei tää just siihen. Joo. Okei, first alliance crew to encounter the warch. Joo, ei se oli tosiaan se, missä käytiin temppuilemassa, se joka mies romahtaa. Ja tää on se kreitti juttu. Joo, eli periaatteessa tosta tehtävästä ei vissiin tullu mitään. Mutta, onkos meillä nyt itseasiassa niinku... Vähän niinku kaikki tutkittu, vai oliks täällä vielä jotain? Joo, siellä oli tuolla Omegalla oli toi Recapture Frider, mut muutenhan meillä taitaa olla. Vihdoin ja viimein. Siellä on toi Overload, siellä on toi Reaperi IFF. Täällä ei oo missään 100% Kroganit. Ne käytetään ostoksilla. Joo. Ja periaatteessa ihan niinku sellaista skannausta. No siellä nyt on tietysti Tuchanka on vielä, mut näin muuta. Eli tota... Mennään nyt vaikka tää Freighteri ottaa. Tää on kumminkin viimeinen tämmönen tehtävä. Ellei Tuchankalla, mutta... Joo, onko se itseasiassa niinku missä? Se on siellä. Joo, ja tosiaan Omegallahan on se tehtävä, mitä pitää käydä siellä Citadelissa ja tota... Illiumissakin pyörähtää nopeasti. Joo.
Okei, eli Blue Sunsia vissiin pitäis olla, jos tossa nopeesti pongasi jotain. Ehkä me saadaan tää tälle pelikerralla. Katot. Niin, se voi tietysti olla, että me voitais ehkä... mä mietin sitä Normandikierrosta. Onko se välttämättä tarpeellinen? No, katsotaan, paljonko ollaan pelattu siinä vaiheessa, kun siihen päästään. Ne meni niinku ihan paskat housuun. Se parti vaan tulee sieltä niinku, ei ilmettä. Okei, eli taistelua, taistelua, taistelua. Defeat the Blue Suns. Ei mitään muuta. Muuta ohjeita ei tuu. Muuta ohjeita ei tuu. Mutta muuta ohjeitahan Separdi ei tarvitse. Kill, kill, kill. Wow! Millä te ammutte sieltä? Loppuu. Jaa, jäpä ampuu niinku, tai sä ootkin itseasiassa muija. Okei. Tää ei näytä hyvältä. Jos toi tulee, no se tulee just siihen mihin mä pelkäsin. Näin. Drone pelasti vissiin meidän hengen, kyllä. Drone pelasti meidän hengen. Voitko kuolla, kiitos. Joo. Tää sä toi, joo. Aha! Tää muuten niinku oikeesti ampuu tosissaan. Enkä ihan hirveesti kyllä tykkää tästä. En ihan hirveesti tykkää tästä, mut niin, mitä olin sanonut sanomassa, että toi Talin toi drone on kyllä tosi, tosi hyödyllinen. Että sen puolesta se voisi ehkä niinku puolustaa paikkaansa myös niinku esim. Kollektoreita vastaan. Koska se on just sellainen, että se on sellainen pieni distraction. Tavallaan pelaa vähän aikaa meille lisää. Plus sitten se pystyy myös tarvittaessa tekemään pikaisen damakeita. Tässä on viimeinen tästä waveista ainakin. Saadaan save, kiitos. Joo, otetaan toi yköstyki. Täällä ei vissiin ollu muuta. Onks siellä jotain? Siit. That incoming ship isn't leaving. Yeah, Captain Voorhees. Miksi se kuulostaa jotenkin tosi tutulta? I wonder what they were doing here. Te ette muuten puhunut hirveesti mitään. Nyt mä ehkä muuten muistan tän tehtävän. Miten mä... Joo. Mulla on jotenkin sellainen muistikuva, että tää ois niinku ollu Mass Effect 1:ssä tällä tehtävä. Jotenkin Captain Voorhees kuulostaa tosi tutulta. En tiedä. Tämä kuvittelen taas asioita. No, minkä takia sä juokset sinne, kun et sä selvii siellä? Voi idiootti. Voi idiootti Tali. Joskus mä mietin, että onks se ihan se järjen jättiläinen. Ai. Ootko kurkassa? Kurkkaa. Nyt mä otan kyllä sut kerralla pois. En katso enää rumaa naamaasi. Mä et haluaisin jonnekin suojaa. Ootko sä ainoa? Sä oot ainoa. Niin mä saan sut pois. Päivitä, kiitos! Mut siis joo, mä jotenkin muistan, että... Mä ajattelin, voisiko täällä olla tavallaan joku sama alus, mikä on ollut Mass Effect 1 jossain tehtävässä. En tiiä. Saa pistää kommenttia, jos tähän tehtävään liittyy jotain jännää. Joo. Tää on viimeinen siitä, saataanko ovi auki ainakin jonkun verran, saataanko kaikkea, niin se on asia erikseen. We've done it! Okei, tää on taas ainakin saatanasti näitä ovia. Mihin nää vie? Okei. Täällä on ainakin jotain vissiin ehkä. Jep! Onhan täällä. Joo, koska nimenomaan toi drone niin sitten vähän niinku tökkii siellä niin sanotusti. Tökkii noita vähän selkää, sähköttää niitä, kun R2-D2 konsonaa.
Ja muist, joo. Mä muistan tän tehtävänkin. Ehkä tää on vaan tässä Mass Effect 2. Mulla on jotenkin sellainen muistikuva vaan, että tää olisi ollut ykkösessä oleva tehtävä. Tänne päästään, tonne ei. Joo! Vittu. Haulikkojäpä. Haulikkojäpät ei oo mun kavereet. Jäbät oli tää niinku... Mitä? What happened here? Kee? Mä olin sanomassa niinku jäbät toi tää niinku ruokahetkeä viettämässä, mutta... Ei ehkä kyllä sit ollu. Mitä helvetti? Kee? Eli jotain ikäviä juttuja tää on tapahtunut. Joo, tää oli muistaakseni tosiaan pikkainen tällainen sokkelonen. Täällä on vähän niinku eri tasoilla ja on monia ovia ja... Eiks tää nyt tuu nimenomaan... Mitä? En tii. Täällä ei vissiin muuta. Ei. Kuka teitä ampu? Tuliko sinne ylös nyt jotain väkeä? Koska eiks tää nyt mene takas tänne keskelle? Okei. Okay. Tätä vaan niinku ilmesty porukka. Mitäs jos mä menen tänne? Heippa! Ja siis taas ne huut! Minkä takia te huuatte noilla hidastetuilla äänillä vaikka mulle? Saatana! Mä pääsen muuten suojaan. Mä en pääse suojaan mihinkään. Nyt tuli kuolema. Tosi kiva tälleen niinku... Siis mä en pääse suojaan. Mitä helvettiä? Mitä mä voin tehdä? Siinä mä oon ehkä suojassa. En mä tiedä. Kuka siellä karjuu? Siellä joku vaan niinku huu. Aha. Ne nyt pääsee poraan, jos ne on... No okei, ehkä ne tuli kaikki alas sieltä. Mä oon ihan pihalla tästä. Joku huutaa siellä niinku täyttä huu. Okei, siellä on kasumi. Saatteko te apua? Jumalauta, saatana, puolkaa. Senior enkineeri. Jäbällä on niinku pikkaset armorit päällä. Kaikki tippuu. Mut loppuu niinku medikeetitkin. Tää on varmaan niinku ekaa kertaa tän pelin aikana. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä... Ja loppuu nyt se huutaminen siellä. Menee hermo. Se vaan niinku huutaa ja huutaa. Sinäkö se olet vai kuka täällä niinku karjuu? En tiiä. Tosi tosiaan sillä on vaan finding their way. They have Commander Shepard with them, okei? Okay? Eli sitä on ihan niinku viime aikaan. Okei. Okay. Kuka siellä huu? Kitusetaanko siellä? Meitä on ihan niinku... Meitä, että joko siellä kidutetaan jotain, tai sit silloin... Sit on niinku ihan saatana kova ripuli. Sellainen niinku huutoripuli. Mielikuva. Hyvä kun noi äänet. Hyvä kun noi äänet vielä niinku bukaa. Tai niinku toi pitchi ja pitch buki. Varmaan toi on joku buki. Täälläkö se... Sinäkö se oot huutanut täällä? Shields! Jäpä saanut niinku... Luodi johonkin varpaaseen ja niinku... Huutaa vaan täyttä kurkkua ja kaveri kattoo silleen vieressä niinku... Lopeta jo! Se oli vaan sun varvas. Mitä mun pitää tehdä? Niinku käytännössä. Koska siis mun mielestä me ei niinku äsken tuolkaan niinku oikeastaan tehty periaatteessa mitään. Tää on jotenkin... Joo, mä muistan kyllä, joo. Mä muistan tän kyllä tosi hyvin, että täällä tuli pyöritty ihan saatanan pitkään, kun mä en vaan tajunnut, että mitä pitää tehdä. Objektiivi näyttää periaatteessa tänne. Siis tännehän on se ultimaattinen, mihin meidän pitää mennä. Meidän pitäisi löytää joku security-juttu.
No täällähän on vissi... Ei. No on vaan niinku read. Sielläkin oli tavallaan tollain paikka. Okei, nyt löytyy. Okei. Eli ilmeisesti kantsii... No, kantsii seurata tota objektiive. Otappa nyt se. Objektiive-merkki. Jep. Niin tässä me saadaan joku silta jonnekin, ja sitten me sieltä varmaan tehdään joku, ja sitten tehdään jotain. We've done it. Päästäänkö? Eikö nyt me päästä vaan... Okei. Jaaap! Saanko mä sut? Mä en vissiin ihan saa sua. Sain! Ehkä. Sainko? Sain. Hieno. Pitäisikö sua käydä vähän kutittelemassa? Päästäänkö nää keskenään täällä? En mä tiedä. Kaikki vaan kun tapetaan, niin se on siinä. Siellä on Warhead, siinä on bodyguard ja siinä on ihan perusjantteri. Perusjantteri. Tää on toi bodyguardin vaikka tosta. Tai että se otetaan toi normi. Normi mieluita. Noit! Sitten nää bodyguardi. Ja Warhead, pistetään vähän bodyguardille kaveria sinne. Se muuten tappo sen aika... Mä en muista mikä toi toinen käsky. Onks sulla R? Ei. Mä en tiedä mitä ne taas bukaa. Tää on oikeesti ihan käsittämätöntä. Miten bukinen tää peli on mulla niinku tällä pelikerralla? Ja just niinku ottaen huomioon se, että kuinka vähän mulla on ollut bukeja aikaisemmin. Mä oon tän 3 kertaa, joku 2 kertaa. Mitä 3 kertaa pelannut läpi. Niin siis ihan käsittämättä. Mä en ehkä ihan ymmärrä. En ehkä ihan ymmärrä. Noin, se kuoli siihen. Joo, en tiedä, sinne jää kyllä suljettuja ovia, mutta mä nyt haluan vaan pois täältä, jos mä pääsen. Siis taitaa vuoro, kuva tää board. Mitä te ammutte, okei? Tää ei vissiin ollutkaan sit vielä tässä. Koska tää on niinku toi, oli toi Warhessi. Niin sit oli niinku... Toi portis. This is the final entry with Captain Jared Barnes. Turn out to be blues on strap. It's a trap! Okei. Eli siis onks tää nyt tällä alueella vai onks tää nyt joku muu tehtävä? Voitko sinä heittää baby? Jaa! Mitä tää nyt oikeesti tapahtuu? Säkin niinku periaatteessa vaan pukas tossa. Mistä näitä nyt tuli? Tuomaat vähän kiinnostaa, että missä toi on toi. Siis se on täällä samalla alueella. Use the coast van canister recon valuable cargo, okei. No niin, totta kai tänne tuu sitten välillä. Vihuja. Sieltä tulee muuten aika saatanastikin vihuja. Pardon my French. Sitten vaikka sinne. No okei, okay, sulla on vielä... Ei oo vielä sitä... Dronea. Jäpät niinku pikkasen räiskii... raketeilla. Älä kuole. Tossa sit kukaan... Mä rupesin miettimään, että jos joku tulee kylkeen, niin se on niinku... Siellä on toi portisi, okei. Okay. Sinä. Ja siis vissiin aika tää nyt vaan niinku 2 kapteenia periaatteessa. Can't do that right now. Vai mitä? Can't do it. Voitko nyt... Kiitos. Now you see me. Sinä oot nyt viimeinen usipää, joka täällä... Tähtäs... Miten mä en muka osu siihen? Varmana osu. Nice. Kyllä, hyvä tytöt. Girl power! Hostiles have been eliminated. It is likely that the requested cargo is located on the ship's upper deck. Okei, okay, siinä oli kaikki. Onko se nyt täällä? Se on nimenomaan tää, joka oli aikaisemmin kiinni. Joo. Eli vähän turhaa haahuilua taas. Olisi pitänyt vaan seurata tuota objektiivea. Warhead will call for us. Do not answer. Okei. Okay. Onko tää tavallaan vähän tällainen niin kuin... valtataistelu? Kyh.
siinä joku hacking, mä en tiedä mitä saataisikin täältä joku päivitys kenties. Katsotaan. I'll take it. I'll take it. Heavy skin weave. Nice. Kyllä. Kyllä kannatti. Joo, eikä me oteta se. 2750. No joo. Sinne jäi periaatteessa se yksi alue ehkä, missä me ei käytä, mutta mä nyt lähden oikeesti pois täältä. Tehtiin tää tehtävä. We did it! Mitä siellä on? Onko se joku artifakti? Aha. Tarina ei kerro. Tarina ei kerro. Ja 2 tuntia tullut täyteen. Herranen aika. Saattaa kyllä olla, että Normandikierros jää sitten loppujen lopuksi kummikin ensi kertaa varten, mutta katsotaan. Recovered sensitive intel. Servers upload commencing. Defeated Blue Suns. Prevented looting. Joo. Saatiin heavy skin weave. Erittäin nice. Joo. Eli tää oli tosiaan viimeinen. Eli nyt voitais mennä Tutsankalle. Tutkitaan ne alueet. Käydään ostaa kaikki. Sitten käydään ekaks, no ihan sama kummin päin, Illiumi sitä, eli käydään palauttaa se tehtävä, ja sit voitais ehkä lopettaa. Ja jätetään ensi kerran alkuun normatikierros, ja sitten aletaan riippäriä. Se voisi olla kyllä. Koska todennäköisesti tässä nyt menee vielä se 1.5 tuntia about. Et saadaan nää kaikki muut. Ja en mä niinku sinne 3 tuntia jaksa millään kyllä. Okei. Okay. Onks tää nytten... Tuliko tästä vielä joku jatkotehtävä? Ilmeisesti kyllä. Okei. Se ei ollut viimeinen tehtävä. Mut mä nyt menen joka joka tapauksessa tekee sen saatanan tutsankkareissun. Näitä vaan niinku puskee ja puskee näitä tehtäviä. Vois niinku... Nyt on jo sellainen fiilis, että vähän niinku vähempikin riittäis. Ehkä tää oli... No, tää nyt oli ehkä alun perinkin vähän mun moka. Okei, tää tuli kokonaan uusi alue. Niin, tietyllä tavalla ehkä vähän mun moka, että mä suunnittelin tän tälleen, että mä vähän ehkä arvioin. Arvioin tosiaan alakanttiin, että kuinka paljon näitä sivutehtäviä sitten lopulta tässä olikaan. Niin, nyt kun mä menin päättämään sen, ja kun mä päätän jonkun asian, niin mähän sen teen. Niin, että saadaan tällä kertaa nää hommat hoideltua niin sanotusti. Koska itellä on sellainen, jotkut pystyy niinku nauhoittaa jotain 3-4 tuntia. Mutta siis itellä se niinku 2 tuntia, 2.5 tuntia on aika lailla se niinku ihan maksimi. Ja mä itseasiassa varmaan koskaan oo sitä enempää itseasiassa nauhoitellutkaan putkeen. Mä muistan ainakin toi Tales from the Borderlandsin eka episode. Se oli sellainen 2 tuntia, 20 minuuttia. Ja se oli jo sellainen, että mua rupes oikeesti niinku... Mä tiedän, haukotuttaa loppupuolella. Ja ei siis periaatteessa sen takia, että siinä pelissä olisi ollut mitään vikaa, koska siis pelihän on erinomainen. Mutta siis niin kun just se, että niin, kun niin pitkään pitää nauhoitella, niin se ei ole enää itselle. Itellä se ei enää vaan yksinkertaisesti toimi. Et sen takia itellä se 1.5 tuntia on aika sellainen niin kun unelma. Että se on sellainen, että mä en jaksa vetää sen niin kun sellaisella hyvällä intensiteetillä. Kyllä mä tietysti voisin vaikka nauhoittaa tässä 5 tuntia, ja sit mä loppuvuoden silleen niinku ihan, että... Tässä on yksi planeetta, ja tota... Iskannetaan täyttössä vaikka, ja mitäs muuta. Et tavallaan niinku kumminkin haluaa sen jonkunlaisen tason pitää yllä. Ja tavallaan tunnistaa sen ite, et ei pysty pitempiä aikoja sitten vetämään. Ja sen takia se 1.5 tuntia on itellä tullut sellaista. Pitkäänhän mä venin vaan sitä tuntia, mutta siinä ehkä tuli sitten ehkä se fiilis, että tuntia on sitten taas toisella, se on aika, saattaa olla aika lyhyt aika. Että tosiaan nytkin on pelattu 2 tuntia jo reippaasti yli, no reippaasti ja reippaasti 5 minuuttia, mutta anyway, niin se tunti on vähän sellainen, että tulee vähän sellainen fiilis, että no, sä kerkeet sanoa, että taas Mass Effect 2 parissa ja sitten kohta pitääkin sanoakin, että moi moi. Et siinä ei sit kumminkaan sitä välttämättä aina ihan hirveesti kerkeä sisältöä vetämään siihen. Okei, okay. Mikä toi pysäys on?
niin kerkeä hirveästi sisältöä vetämään siihen tuntiin. Mut joo, missäs täällä oli ne kauppiaat? Nice knife. Looks really silent. And it fit in my hand perfectly. Maybe when we're done with the mayhem thing, I could come back and recover a thing or two. Aha. Seeing those vermin roasting the heat from it. I'll give you a discount on my store. Joo, sulla oli vaan näitä. Noita me ei tarvita. Ei tarvita. Tietysti jos oikeesti haluaisi niinku sen 100%, niin mehän niinku käytäis jokaisella täällä isolla hubilla. Jokaisella squadmateillä, että me saadaan ne niitten kaikki uniikit höpöttelyjutut, niinku tossa toi knife-juttu. Eikä täällä ollu... Okei, täällä itse riittääkö meidän rahat? Riittää just. Biotic damage, heavy pistole, shotguni. Just riittää, thank fucking god. As I understand, you're the cramp for the new enkä mä sulle mukaan jutellut. Onhan mä sulle jutellut. Ja sä valitteit siitä, että haluaisit kehitellä aseita, mutta pitääkin viljajuttuja kehitellä sun muut. Joo. Kyllä. Biotic damage 6/6, en kattotu mitä noin muut oli. Varmaan viimeiset pistol damaget ja shotgun damaget. Nice. Just riitti rahat. Yksi asia hoidettu. Nyt ei oikeastaan... Joo, no koska täältä ei löytyy lisää tehtäviä, nythän meillä ei oikeastaan ole enää kuin... Sitten se... Eiku niin, kun me saatiin toi. Okei, okay, joo. Niin, joo. Eli toi bluesanssi tehtävä ja sitten toi... Illium, Citadeli jutut. Joo. No, me saadaan nyt ainakin sen 2,5 tuntia. Mä en nyt itseasiassa yhtään tiedä, riittääkö mulla tila, toivottavasti riittää. Niin, sen 2,5 tuntia saadaan ainakin vedeltyä, jos se vedetä sitten normaalia kierrosta. Katsotaan. Onpahan ollut pelikierto.